Tässä videossa kerrotaan, mitä on varhainen vuorovaikutus, mitä vaikutuksia sillä on ja miten tuore vanhempi pystyy tukemaan varhaista vuorovaikutusta vauvaan. Lisäksi videossa kerrotaan, miten hoitaja voi tukea vanhemman ja vauvan välistä vuorovaikutusta sairaalan vuodeosastolla. Varhaisella vuorovaikutuksella tarkoitetaan vanhemman ja vauvan välistä vuorovaikutusta vauvan ensimmäisten elinvuosien aikana. Se on sanatonta, sanallista ja tekoja. Sillä on merkittäviä vaikutuksia muun muassa tunne-elämän säätelyyn, kielen kehitykseen sekä oppimiskykyyn ja itseluottamuksen kasvuun. Vauva tarvitsee varhaista vuorovaikutusta ollessaan jo äidin vatsassa, ja se jatkuu syntymän jälkeen jokaisessa arjen kohtaamisessa koko loppuelämän. Käytännössä vanhempi voi toteuttaa varhaista vuorovaikutusta esimerkiksi katsomalla vauvaa, puhumalla lempeästi, reagoimalla itkuun, sylittelemällä ja koskettamalla. Myös vauvan perushoito, kuten ruokailuhetket ja kylvetys, luovat vanhemman ja vauvan välistä kiintymyssuhdetta. Jokainen vuorovaikutussuhde on erilainen, eikä täydellistä tai oikeaa tapaa ole. Tärkeintä ovat lempeys, läsnäolo, herkkyys reagoida ja toistot. Hoitajan yhtenä tehtävänä vuodeosastolla on tarjota vanhemmille tietoa, rohkaisua ja läsnäoloa vauvan ja vanhemman vuorovaikutuksen tueksi. Ohjaus tapahtuu pääasiassa yksilöllisesti ja rauhallisessa tilanteessa, missä vanhemmat ovat läsnä. Tukena käytetään kirjallista materiaalia sekä konkreettisia esimerkkejä. Vuodeosaston potilashuoneista löytyvät vauvanhoitoon lähes kaikki tarvittava. Jokaiselle järjestetään perhehuone, missä toinen vanhempi tai tukihenkilö voi yöpyä ja tutustua uuteen perheenjäseneen. Tarkoitus on huomioida ja tukea koko perheen hyvinvointia. Vuodeosastolla henkilökunta auttaa ja ohjaa vauvan hoidossa. Kysy rohkeasti neuvoja. Pienillä hetkillä on suuret vaikutukset. Jokainen katse, jokainen vastaus vauvan tarpeisiin rakentaa luottamusta, joka kantaa läpi koko elämän ja luo pohjan lapsen elämälle.